Jos voisin näyttää sinulle tavan tehdä rahaa asioista, joita ihmiset tekevät internetissä joka päivä, olisitko kiinnostunut siitä? Kyllä. Kuinka monta ihmistä sinä tiedät, jotka käyttävät internettiä päivittäin? Todennäköisesti kaikki ihmiset, jotka tunnen. Voisitko sanoa ainakin 1000? Kyllä, ainakin. Ja jos voin näyttää sinulle tavan tehdä 5000 euroa kuukaudessa, kuukaudesta ja vuodesta toiseen, kun nämä ihmiset käyttävät internettiä, haluaisitko nähdä sen? Kyllä. Yrityksemme sivusto on nimeltään spinglo.com ja se on ilmainen sivusto. Vain kutsusta. Meillä on tänään yli 3 miljoonaa jäsentä. Nettisivulta me tarjoamme kaikenlaisia tuotteita, palveluja ja alennuksia. Olemme tutkineet, mitä noin 80% ihmisistä tekevät internetissä ja olemme integroineet tämän tiedon verkkosivuillemme. Konsepti, joka ohjaa tätä, on Synchronize. Jotta voit tehdä tästä liiketoimintaa, sinun täytyy investoida. On 2 tapaa aloittaa. Joko aloitat 575 euron paketilla, tai voit sijoittaa 1725 euron Executive-pakettiin. Ero on, että Executive-tasolla ansaitset 3-kertaisen komission. Liiketoiminnan rakentamiseen käytämme suosittelumarkkinointia. Tässä olet sinä. Kun aloitat, ensimmäinen asia, joka sinun tarvitsee tehdä, on saada ystäväsi liittymään ilmaiseen spinglo.comiin. Tämän jälkeen kerrot ihmisille liiketoiminnasta nimeltä Synchronize. Sanotaan, että saat 2 ihmistä liittymään Synchronizeen. He saavat ystävänsä liittymään spinglo.comiin. Nyt jos he rakentavat omaa liiketoimintaa Synchronizeen ja saavat 2 ystävää liittymään mukaan liiketoimintaan, sinulla olisi 4 henkilöä kakkostasolla. Jos tämä jatkuu, on 8, 16, 32 ja niin edelleen. Nyt olet päässyt 5 tasolle liiketoiminnallasi. Nyt olet päässyt tasolle 5 liiketoiminnallasi. Yhtiö itse asiassa maksaa palkkion 12 tasolle saakka. Yhteensä 62 ihmistä on liittynyt liiketoimintaasi. Jotta olisi helpompi laskea, sanokaamme, että 60. Ja sanotaanko, että he kukin saavat 10 kaveria liittymään spinglo.comiin. Silloin liiketoiminnallasi on 600 asiakasta. Spinglo.com on sivusto, jossa ystävät voivat kutsua mukaan ystäviään. Olemme rakentaneet suosittelumarkkinoinnin kevyt version. Sanotaan, että kaikki nämä edellä mainitut 600 asiakasta saavat mukaan 2 heidän ystäväänsä, ja he taas tekevät tahollaan saman ja niin edelleen tasolle 5 saakka. Tämä olisi yhteensä 9600 asiakasta. Tässä palkkiojärjestelmässä saat tuloja 5. tasolle saakka. Jälleen on helpompi laskea, jos sanomme, että asiakkaita olisi 10 000. Mitä mieltä olet, mitä nämä ihmiset tekevät internetissä tänään? Mitä palveluja ja tuotteita he ostavat? Ehkä pelaavat. Jos katson omaa internetkäyttäytymistäni, pelaan, nautin pokerista ja ostan suurimman osan vaatteistani internetissä. Todella, esimerkiksi kenkiä. Luuletko, että ihmiset saattavat kirjautua deittisivuille? Joo, he tekevät, tiedän varmasti. Ja monet ihmiset ovat alkaneet käyttää pilvipalveluita jakaakseen enemmän tietoa internetissä. Nämä ovat vain muutamia niistä asioista, joita meillä jo on. Todellisuudessa me olemme paljon enemmän kuin tämä. Terveystuotteiden tarjouksia ja paljon muuta. Kuinka paljon rahaa keskiverto-eurooppalainen kuluttaa internetissä tänään? Entä kuukaudessa? He luultavasti käyttävät enemmän ja enemmän joka vuosi. Euroopassa sanoisin varmasti välillä 300–500 euroa kuukaudessa. Mielestäni keskiarvo on 250 euroa, mutta sanokaamme, että se on 100 euroa. Tämä on realistisempi. Edellisen tiedon pohjalla sinulla olisi liiketoiminta, jonka liikevaihto on 1 000 000 euroa kuukaudessa ja joka koostuu niistä 1000 ystävästä, jotka ovat sinun verkostossasi. Jotta tämä on realistisempi, sanotaanko, että vain 10% tästä toteutuu spinglo.comissa. Sitten oman liiketoimintasi liikevaihto on 100 000 euroa kuukaudessa. Me maksamme keskimäärin 5% palkkion tehdyistä ostoksista spinglo.comissa. Se tekee 5 000 euroa kuukaudessa. Kuukaudesta ja vuodesta toiseen. Säännöllistä tuloa. Tämä on ensimmäinen tapamme tehdä rahaa. Toinen tapa on, kun me rakennamme liiketoimintaa. Ensimmäisestä 2 henkilöstä, jotka aloittavat Synchronize-liiketoiminnan sinun kauttasi, ansaitset 25 tai 75 euroa, riippuen siitä, minkä tuotepaketin he ovat valinneet. 3. eteenpäin ansaitset 200–600 euroon riippuen tuotepaketista. Kun he taas rakentavat omaa liiketoimintaansa,
Voit ansaita 25, jopa 525 euroa per mukaan kirjautunut henkilö aina loppuun saakka. Aloitimme joillakin kysymyksillä ja lopetamme joillakin kysymyksillä. 1. Ymmärsitkö tämän? Kyllä. 2. Kuinka paljon rahaa haluaisit ansaita kuukaudessa, jotta se olisi ajan ja vaivan arvoista? No 5000 euroa, jonka sinä esitit, muuttaisi elämäni. Se olisi enemmän kuin ok. 3. Jos aloitat, valitsetko peruspaketin tai executive-paketin, jossa ansaitset 3-kertaisen palkkion? Haluaisin 3-kertaisen palkkion. Executive-paketti. Ok. 4. Useimmissa suosittelumarkkinointiyrityksissä saat ID-numeron, kun aloitat. Synchronizessa voit valita käyttäjätunnuksen. Joten minkä käyttäjätunnuksen haluaisit? Haluan valita pingviini. Se on saatavilla. Onnittelut ja tervetuloa liiketoimintaan Synchronizin ja Spinglon pariin.